Kiitos, mä oon Pakpa ja nyt jatkuisi tämä kolonis surivaali. Ja jos tätä uusi kanavalla ja tuitte just silleen, että mikä on kolonis surivaali, niin klikakaa nimerkkiä ja menkää tsiikaamaan, mikä tää peli on. Koska tää on aika pitkä sarja. Ja mä ajattelin täällä jos tää materiaali riittää, se olisi jepa. Mut mä en tiedä riittääkö se jotain varavuoksi tosta. Mä ajattelin tehdä tähänkin peliin, koska Slime Rancherista lähti alun perin mun tilaajaluvun tekeminen peleihin. Joten nyt kun se on Minecraftissa, niin mä voisin tehdä sen myös tähän peliin, niin kuin miksei. Slime Rancherista se alkoi tulla joskus 2016 vuodesta eteenpäin, joten miksei se nyt tuisi joka paikkaan. Eli tällä hetkellä teitä olisi siellä ruudun takana seuraamassa meitsiä 224 420. Eli miten saisin järkevästi tehtyä hienon kakkosen? Ei siinä olisi kakkonen tehty, niin mun pitäisi tehdä tänne nelonen. Ja kyllä vain, mä tein äsken tein äsken kaksi kakkoista putkeen ja nyt olisi sen nelosen vuoro. Eli jos se menisi niin kuin näin, ja sitten se menisi niin kuin näin. Alright, ja sitten näin. Toi keskimmäinen pitää muuttaa, koska se näyttää tyhmältä, jos se on tossa kohtaa. Ei se näyttäisi nyt tältä, eli 224 420 olisi teitä tällä hetkellä, kun mä katsoin, mutta se luku muuttuu koko ajan, joka on perfecto. Mut mun pitää tehdä nyt nopea näitä ammuksia lisää, niinku että on aivan kauhea työ, näitä zombeja tulee niin paljon, mulla on 150 asukasta. Tässä pelissä on niinku tosiaan niinku tarkoitus niinku näitä zombeja tappaa, ettei tuu tuhoamaan kolonia. Kattokaa edelleen jakso, niin tiedätte mitä meinaan, ettei tuu tuhoamaan kolonia. Täällä on tää Science, saisis nyt näitä jouskareita, wow. Sitten on jotain kynttilöitä, tätä mä en saa vielä kuin 250, täällä on rypäleitä. Okei, sitten täällä on kaloihin liittyvää ja teknologiaan liittyvää. Nice. No mitenkäs sitten täällä? Kenenkäs työpaikka nyt niinku suosii näitä jousia? Ja sitten täällä sä voisit tehdä tyynyjä ja kaikkea tällaisia niinku, te voitte tehdä näitä rihkamaa ja asioita ja kahvia ja teetä ja kirjoja ja tälleen niinku, te voitte tehdä kaikkea näille asukkaille, kaikkea niinku ruokia ja tälleen ja kaikki jutut menee aivan punaiselle, kun mä säädän täällä. Ja sitten tää ei niinku oikeesti, mä voi vielä tehdä jousia. Vai voinko mä tehdä nyt jousimiehiä? Mitenkä tämä toimii? Bovimiehiä! Kyllä vaan mä voin tehdä bovimiehiä, mutta ongelma siinä on se, että bovimiehet. Mulla ei ole teille jousia. Mä voisin teistä ottaa nyt työläisiä pikkuhiljaa pois. Katsotaanpas, missä on yövartioita. Mä poistan näitä yövartioita 6 kappaletta ja laitan tilalle bovityyppejä. No niin, me saadaan uusia asioita. Sitten täällä voi saa musketta ja sun muita siistejä juttuja. Mä en tiedä, riittääkö. Vielä Y2 riittää. Mä poistan tonki ja poistan tonki ja laitan noin. Mut joo, mehän voitais nyt periaatteessa kans kasvattaa tätä mun kolonin kokoa jälleen kerran. Ruuan ei pitäisi olla ongelma. Joten, jos mulla on 223 sänkyä, mä voisin herättää heitä 71 kappaletta, noin. Eli mä nyt hankin lisää ihmisiä. Mulla on semmonen 202 tyyppiä täällä. Perfecto. Ja ruoka ei pierase mihinkään suuntaan. I'm so happy. Mun pitäis saa tää oliiveja. Aha, oliiveja! Mun pitäis saa oliivifarmaaja tänne. Kyllä. Food. Täällä on chicken, barley, bee, water, oliivifarmaaja, oliivit. Tänne tulee paljon oliiveja, noni. Oliivifarmaaja, tule tänne. Sitten mä katsoin, että täällä olisi joku muu alue, mihin mä saisin lisää oliivifarmaajia. Hello! Siellä on työttömiä. Paljon työttömiä, mun pitää työllistää äkkiä porukkaa. Eli mä ajattelin, että mä rakennan nyt jotain lisäaluetta tänne mun huusholliini tai tänne, koska tää alue on näin valtava, mä voin rakentaa tän lisää. Niin mä rakennan mä en tiedä pitäis mun rakentaa puuhun. Mä rakennan puuhun! Joo, ton linnan päälle tulee oliivifarmeja. Eli mä ajattelin sen oliivifarmi jonnekin tänne. Et niinku täällä on tällainen kiva tällainen farmi. Heti kun mä löydän sen ruuan, sitten oliivifarmeja, lisää oliiveja. Oliiveista mä en tykkää itse yhtään henkilökohtaisesti, mutta nämä mun farmaajani vaativat sitä.
Ei nää vaatii tänne tän Thingsy Wingsin, että nää saa jutut hommanderukset tehtyä. Tyhmä tynkäalue, se on nyt tällainen. Sä et voi viljellä tietenkään tähän, et viljele sitten portaille. Jos toi yksi viljelee portaille, niin mä huudan. Se on sitten hänen häpeensä, jos hän viljelee. Hei, science on complete! Mikä science on complete? Mikä? Visut! Noniin, kalat on complete! Tänne mä tarvitsen vielä 50 ihmistä, niin oikein on complete. Mitenkäs nyt sitten kaloja? Miten mä voin niinku nyt, niin mä voin nyt laittaa kenties onkioita täältä. Fish farmer, okei. Okay. Eli meidän pitää mennä alas. Mä oon silleen, että mä hyppään niinku Minecraftissa. Mutta jos tässä hyppää niinku Minecraftissa, niin kuolla. Onks nää oliiveja? Niin oliivithan kasvaa puussa. Kyllä. Miten mun pitää nyt jotenkin tehdä sieltä, että mä saan tämän jotenkin superturvallisesti säädetty, ettei zombit tuu tuolta veden kautta sitten. Eli jos tää olisi semmoinen turvallinen poukama, että mä niinku tosiaan laitoin tänne silleen, että tää on niinku näin matalaa tää vesi. Mut mä toivon, että tähän matalaan veteen voi silti niinku säätää näitä. Ei fisfaamaa. Fisufaamaa. Mä en näe tätä kokoa kovin hyvin. Not arable. Too small. What do you mean? Miten iso se pitää oikein olla, fisufarmaa? Ja mä en oikein valmistunut siihen, että se pitää olla jäätävän iso. Noin. Eli mitenkä tää oikein tehdään, tää fisufarmaa? Ja... Joo, okei. Mä en tiedä, miten fisufarmi toimii, joten antaa olla. Antaa olla sitten, jos on niin vaikea säätää, joten me ei saa sitten fisufarmia. Teillä on se uima-allas, nauttikaa siitä. Eli uima-allas ja sitten kaikki on happy, paitsi minä, koska fisufarmi on bad. Ja mitenkä sitten täällä menee tämä touhunki? Mä voisin aiheuttaa teille vähän ongelmia. Mä herätän 50 kolonistia tänne. Eli 50 kolonistia, done. Ja nyt sieltä tuli lisää, kattokaa tuota possuunaa. Kaikki kävelee sieltä alas. Eli nyt mulla on 250 sänkyä ja 250 ihmistä täällä. Ja sieltä tulee possuina. Tää on aina niin mukavan näköistä. Miksi te oijotte siitä? Mä en oikeesti tykkää, kun te oijotte mun kukkapenkin kautta. Ja kaikki ottaa sieltä työn. Mulla on työttömiä 79. This not good. Mut science complete. Mitäs täällä? Okei, seuraavan niinku 400 kolonisteja. Ja sit mun pitäisi olla se happiness. Okei, no mulla nyt sitten tää tyssää siihen, että mulla ei ole happiness päällä. Mä otin sen pois päältä, joten katsotaan, jos mä joskus laitan sen päälle. Let's see. Mutta 250 kolonistia. Zombeja tulee vaikka muille jakaa. Mitenkäs teidän tilanne? Vähän niinku Kim Possible. Mikä tilanne tai jotain vastaava? Mä katsoin sitä pienen aina. It's lovely. Zombi alkoppa lypsää, mä en halua tänne. Chicken farmeja menee hyvin, hunajafarmeilla menee hyvin, kaikkialla menee hyvin, paitsi että noita nuolet loppuivat kesken. Eli nuolityypit ovat nyt turhia toistaiseksi. No anyways, mulla on 6 turhaa miestä täällä. Näitä zombeja on aivan jäätävästi. Onko nyt zombeja apua yhtä paljon kuin mulla on kolonisteja? Et mulla on niinku 250 kolonistia, niin onko näitä zombejakin sitten 250 niinku... Oh my daddy! Heitä on paljon. Ja nyt sitten voitaisiin tehdä sen tieteellinen koe. Oliiveja. Mut niin, tieteellinen koe, että katsotaan miten syvällä mä voin kaivaa. Ja sitten niinku, että onko täällä jotain loputonta pohjaa tai vastaavaa. Mä en oo ikinä kokeillut tässä pelissä kai. Ei mitään hajua, en muista. Vanhoilla jaksoilla saattoi olla, että mä kokeilin. Mutta I don't know. Let's see. Eli täällä on, mitä tää on? Vai it is clay? Okei, eli jos mä haluan kleitä, niin mun pitää laittaa nää mun miekkoseni kaivaa. Okei, täällä on paljon uusia oreja. Eli ehkä sitten tässä samalla nytten... Oh my god. Ei, tässä sitten samalla mä nyt laitan työpaikkoja, koska täällä Täällä on hyviä asioita. Eli... Oh my god, täällä on niin paljon uusia asioita, lisää työläisiä. Älkää tulko mun tielle kuitenkaan. Oh my god. Mä en taida päästä enää alemmas, mitä mä halusin päästä, koska näitä juttuja tulee vain koko ajan lisää. Nyt jos me kaivetaan täältä eteenpäin, mä en enää... Oh my god. Mä kaivan nämä itse. Mut jos tuossa on tommosia aarteita, niin onkohan täällä sittenkin jotain vielä arvokkaampaa, kun tuossa oli tommosia herkkuja. Niin kelakkaa mitä Okei, täällä on jotain herkkuherkkua. Mä en tiedä mikä toi on, mutta täällä on jotain herkkuherkkua. Onko se kultaa?
No niin, mainajat. Mä kaivan täällä uusia asioita. Onkohan täällä sitten vielä jotain siistimpää? Niin kuin nyt, kun muuttui tämä ilmi, että täällä on niin kuin näin. Mennään vähän tälleen mutkitellen alaspäin, ettei me kaiveta kauheasti niin kuin eteenpäin alaspäin. Tää niin kuin selvisi, että täällä on paljon jotain Mitä? Täällä on lisää jotain. Toi näyttää tosi oudolta. Mitä toi on? So weird. Mitä toi on? Onko tota arvokasta? Mitä se on? Saltpeter, what? Okei, täällä on tosi oudon näköisiä nämä malmit. Hei, kaivuumiehet. Kaivuumiekkoset. Teille tuli nyt iso duuninki täällä. Tulkaa kaivamaan näitä aarteita. Täällä on paljon kaikkea naisuu. Eli jos me kaivataan tästä silleen ohi tälleen kivasti. Katsotaan, että löytyy jotain muita omituisia malmeja. Entäs täällä on vielä jotain arvokkaampaa? Kaivetaan syvemmälle ja syvemmälle ja syvemmälle ja syvemmälle. Ja me ollaan niin alhaalla, että mä en halua jaksa mennä enää ylös. Oh my mä säikähdin. Pahimman kerran. Hui kauhia. Eli toisin sanoen, mä taisin mennä äsken niin alas, että zombeja rupesi heräämään tonne tunneliin. Punainen alue alkaa tästä, okei. Eli punainen alue alkaa tosta. Alright. Onks tää loputon kenties? Musta tuntuu siltä, että tää on loputon. Täällä ei tule enää kivoja oreja vastaan. Joten kun se punainen alue alkaa, niin sen jälkeen ei tule enää mitään siistiä. Joten tulipahan sekin testattua. No okei, tää on loputon. Mä haluan nyt pois täältä. Tätä myös meinasi, että mä kaivan niin syvälle, että mä jaksan nousta enää ylös täältä. Mä oon niin syvällä, että oh my god. Mä pyörii päässä kirjaimellisesti, että tää juokseminen. Tää on vielä punaista aluetta, pitää katsoa mihin kohta se punainen alue tyssää. Sitten laittaa tää kiinni tää alue, ettei mun työläisten kimppuun tuu zombeja tältä punaiselta alueelta. Ei, tosta kohtaa alkaa punainen alue. Tästä näin. Siellä on punainen alue. Ei tänne asti muuten minne tahansa, mihin tahansa suuntaan on turvallista vihreää aluetta. Alright. No siinä oli uusia asioita täällä maan alla, joka on aika cool. Eli mä saan vaikka mitä ihmeellisiä raaka-aineita, niinku tämä ihmeellinen. Mä voisin itse asiassa täältä. Mä voisin kaivaa sitten, että ui, kattokaa nyt tää touhua, täällä on näin paljon kaikkea siistiä. Nämä työttömät eivät ole pienenä työttömiä, kun mä työllistän kaikki täällä. Mun pitää varmaan oikeasti rakentaa tänne vielä semmoinen pieni alue, mihin mä laitan sen jutun, koska se on ärsyttävä, kun ne ramppaa edes takaisin. Eli toisin sanoen, älkää rampatko sinne, vaan tulkaa ihan tänne. Oiskohan tää jakso tässä? Tuli testattua, että miten syvälle maan alle pääsee ilmeisesti loputtomiin. Ja sit mä löysin täältä sen uuden alueen uusia malmeja, joita mä en edes tiennyt, että on olemassa tässä pelissä, joka on cool. Mut joo, toivottavasti tykkäsitte, muistakaa painaa motiin, muistakaa painaa tilausnappulaa, klikata niin merkkiin, siellä on 1900 plus pelivideota. Ja tältä erää se olisi, moikka! Mikä tilanne toi? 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 Mikä tilanne toi